Sitten kun sitä ei niinku, jos se ei oo sun kavereista, niin ei siis, se ei niinku näy, minkä takia se ei pääsi, vaan chatti ei voida liittyä. No mut sit se lähettää ääniviestejä vittu kaikille. Jere, mä en pääse teidän chattiin. Lähtää Tonille viesti. Jere, voisiks mä päästä teidän chattiin? Hei, täällä on muuten suomalaisia, Kimmot ja Poro. Kimmot ja Poro. Kaksi Kimmoja. Somewhat Kimmot talent ja Poro, kaksi Kimmoja ja niitten Poro. Somewhat talent. Täällä on kaikista nipuu. No on niinku talenttiryhmä ja nää käyttää törtsää redettiä. Okei, okei. Hawkmooni. Minä voi olla ihan hyvin tällä. Ai vittu, tuolla on pahas nipu. Vitun pahas nipu. Toi voi niinku, eikö se vaihto se. Mut silloin oli sellainen sipu, mikä stunnaa kapteeneen. Fallen kapteeneen. Onneks mä oon vaan susi kapteeneen. Ei mua vaan mistä vittu. Ja aika paha. Entä sudet on fallen? Noilla on muuta Felewinterit aika kovas käydys. Pitäisikö muuttaa muuta? Joo, mä vedän tuolla snipperillä taas. Katsotaan, jos nää on vähän noukumpii. Ne äskeiset. Voisi heittää vähän paremman pelin kuin viime. Hei, se pisti sen takas se kykärä, mitä stunnaa Fallen Captainsa. Eikö siis se oli se ase, se oli snipu. Siis Noriko, niin, se pisti sen takas päin. Ai pisti takas? Joo. Aika jännä mies. Ei juma. Pitäis käydä kämppää tänne. Varoitte stunnaus. Ei hittää ne ammuttaa. Sieltä niin. No. Ja naattia sinne ruumiin. Lisää osuuksia. Ai mitä? Kato, Kimmo tuli siihen. Missä? Miten se otti noin vähän damaa? Mm. Tuo nyt on hakea speku, jos ei ehti. Mä ehti. Ei mitään saama. Joku siinä oli liian kaksi nopea ruuta. Susiklaani is offline. Täh? Me saatiin bänni. Heitti tuon. Me saatiin. Korpella kävi reporttaamaan. Rasismi. Oho. Mitä? Vittu, vitun pärikset. Hei, ne uskalla enää tulla. Tuleeko? Ei. Hei, täältä tulee. Ne tulee täältä. Ui, se nyt mä kuolen puru. En kuolen puru, niin mun nyt nää tulee oikealta. He. Me tullaan vasemmalle. Menkää selkä, jos pääset. Oi. No helvetti. Kimmotta. Kimmotu. Kimmo ku seikkailee. Mä en näe katolle kuolemaan. Oi vittu, onneksi toi tossa naatissa. Oho. Hei, Toni, nyt sä kuolet. Onneksi toi käytti pörtsää tossa. Tornissa. Onks ollaan sun offline? Mitä vittua? Ollaan. Niinku ei olla enää, ollaanko? Mennä. Ollaan, me tossa ainakin, ei toi mus. Äsken ainakin, nyt ei oo enää offline. Taas mulle tuli mainos tähän. Jopa tää vaan toi Kimmo, niin me ollaan voitettu. Ei tänne oikealle, jos nyt tulee. Joo, nyt mä ainakin viimeis koko tiimissä. No niin, se on jos näkyy kaa. Pappi on täällä. Kuoli. Kimmo, se oli Kimmo. Se oli Kimmo. Noni, Kimmo. Äkki Kimmo, täällä on kaikki muut. Tee revaa Kimmoa. Ei reva. Revas Kimmo. Kirkossa. Revas Kimmo. Oh. Kimmo Kimacevic. Yeah. Ei voi kai. Ei voi taas. Mut sä oot suurempi todennäköisesti tippuu se. Kiinni on. Vittu se Kimmo menee tuolla. Hei, se revaa, hillo revaa. Anteri, mitä vittu? Mä hyppäsin alas, mä revasin Santu. Vitu hieno. Kato, uhrautuminen. No ei mun mitään saumaa. Jonsko varas siellä. Ai! Siinä on! Hyvä, vielä se. Mele. Ei! Self res. Mele. Ei ole! Miksi ketään vetää? Miksi ketään vetää? Toni, missä sä vetää sen? Mitä vittua? Ei toimi. Siinä on kuitenkin.
pitää laittaa uusiksi. Mikä ei? Näis uusi hansko on increased reload speed with heavy weapon. Joo, se oli aika... Niin onkin joo, mä ostin. Siinä on pulssi vähän jännempi siinä. Pitää käyttää jotain reddettiä. Oi, tää tulee turnback, jos menee tänne. Mä en todellakaan käy. Hei, nyt tulee täältä vasemmasta tai täältä. Jos nipukämppi paikassa. Tai siis oikealta. Ja taas yks mistä, downi. Mistä? Ja Kimmo downi. Jees. Ja se toinen on täällä näin. Nyt se lähtee tulee sinne. Ja osoitetaan vaan tuota Kimmoa, jos me voidetaan. Tässä on äijä, tässä on äijä. Aha, heti kassi. Mulla on selfi. Älä missä? Käytä vielä. Mä käytän, mä käytän. Käytän. Käytän vaan, käytä, käytä, käytä. No, hyvä. Paro. Missä? Paro. Paro. Vittu, kun ne heitin noita naatteja niin pitusti kaikki. Nyt tulee heavy run. Vittu, mitä skaperi. Skaberi, skaberi. Mitenkään tälleen menee? Ei mene niinku viime runde. Katsotaan, ettei tuu tänne. Tuleeko ne tänne? Ei mene niinku strömmys. Jaa, hevit. Jalla tosi. Heavy ammo available. No. Parkoa. Mitä? Mihin mä kuoli? Mistä toi hyppäs? Kyllä self-pressin se sokasee se. Tää mä saan yhden sen. Kimmat, hyvä, kimmat hyvä. Vielä, vielä. Ei juu, se kuoli, se... Noni. Äkki santtu sinne. Hyvä. Jallari. Vielä. Hyvä yks. Jallari. Ai mulla väärä ase. Missä on? Tossa. Ammu. Hillo, hillo. Kuule. Ja sitten... Enemy team eliminated. Saatana. No. Viipe. Mä olin final roundi täs nyt. Mä eikö se pellele näyttäkään? Ei näyttäkään osa pellele. Missä on? Missä nää tanssii? Kehtaa tanssii. Kehtaa vittu tanssii. Ottakaa no, siitä. Siihen niitten vaan se. Hyvä hei, kämpitalo. Sniper. Ai saa kyllä. Mitä tuo? No oi, että pörninaatti siellä, pörninaatti. Ei jos mut kehenkään, sori vaan. Tosta spessu. Spessu. Finali. Nyt se on tossa alhaa. Kimmo on ihan illoilla. Santtu, älä mee yksin. Täällä on nää vastustajat. Niin sanottu, järki käsi. Siellä on Kimmot ja Kimmotsevitsit. Foressi. Renni. Vittu, ammu jonkeen vittu päähän. Ei, älä nyt omia tapa, kun pitäis niitä. Siin oli, kun mä olin just tampuin vihuun heduun, niin... Jonsken pää vittu kimpos siihen. Kimmo. Haudaa pressit. Nopee, nopee. Siin yks ampuu. Meni poro. Miten horo. Täällä on meidän takana. Kimmot on takana hillo. Ei jumma. Vittu mä kusin. Onks joku elossa? Ei vittu. Poro. Tuonne. Poro. Apo. Kimmo, ressi, ressi, ressi. Ei. Ei vittu. Perse, ku mä kusin. Sori. Mä katsoin, et siellä ei oo ketään enää. Vittu. Mä sanoin Kimmo taka. Joo. Mä voisin käyttää mun kassi. Match point. Don't let this one slip away. Mä heitä final round. Rämpi paikas olisiko? No, olisikohan siellä? Missä te olette? Mä tuu sinne.
Kämppipaikassa, kämppipaikassa. Tai spessu, spessu tulee. Tulee selkä, mä jäs. Pidetään tää keskialue hallussa, antaa niitten tulla tänne, vedetään vaikka timerille. Joo, tähänhän se tulee se uskalla. Varo Jonski. No joo. Okay. Mulla on toi selfie. Mistä? Tuleeko tää? Ei tuu mistä. Täältä tulee. Mistä näkyy koko ajan kartassa joku punainen viiva, kun ei tiedä mistä tulee. Se kattoo varmaan katsottu kulman takaa. Joo, tuolla varmaan näkyy joku, ei onko toi puska. Mulla on final round. Miten se sitä granaat? Nyt on kämpipaikka. Hei, mun housu, ei! Miten toi saa hyvin? Mut voi ressiin jatske. Mä hoitan. Tai Toni, tai joku. Ai Toni hoitan. Katsotaan Kimmoa, se on tuolla ylhäällä. Sehän revaa Kimmoa, revaa Kimmoa. Saa ja Kimmo. Kimmo oi. Nyt on pörtsästä. Noni, äkkii käppi, mulla on raidia. Ottakaa sen, mä katon täältä. Kossit, voi tehdä kassit. Helppo. Helppo. Sama taktiikka. Joo, toi oli ihan hyvä. Kaikki vaan yhdessä kasassa, niin sit tulee kassit ja kuollaan kaikki. Joo, kyllä varmaan nyt tajuu, että suojellaan tota... Match point. Time for a comeback. Mä en tapaa enää roundit tästä. Hei, vasen, kirkko. Mm. Oi jumo, mistä ampuu? Hyvä final round. Ei jumo. Hyvä final round. Katso tässä ruumissa, se reva. Ei vittu ihan kuollu siihen. Hyvä Santti. Yks alhaa. Olipas mitä huono kanssa. Mä revaan. Varo. Joo, sä revaat. Jonska varo, hyvä. Jää. Yeah. Se on yksi mennään vaan ryminällä sen. Mäkin käy. Ei! Blade! Varokaa blade. Ei se mua. Yes. Hyvä. Huhu. Mutta on tuli onks sun ressi? On ressi. Hyvä. Taas rauhallistua vasemmalle. Ne saattaa, jotkut saattaa lähteä kiertää sieltä oikealta. Tai katsoa tietysti selkeä. Onks kellää spekuja? Mulla on. Mä käytti ainakin kahdet. Mä käytti yksi kohti Blade ja yksi kohti Selfies. Joo, ne on siellä taas. Joo, no, joo tuo, hei keskellä. On se. Tuolla olis poros niputtaa varassa, mutta siellä vasemmalla. Nyt on muuten kirkossa. Kaksi ainakin. Osuiko se kehenkään? Ei osunut kehenkään. Oi saatana, joo kuoli se jätkä sanoi. Varo siellä on jonskin... Menee ressa, missä menee ressa. Missä sun ruumissa siin on kuoressa? Ei jumo. Miksi nyt kuollu se tyyppi? Mä nyt se revas. Se revas se. Nyt tulee se vasemmat. Ai kuoli. Jorma. Ne on hyvä. Nyt se on siellä keskellä sitä kirkkoa. Siellä oikealla. Näin nyt. Mä katon. Oh, nyt tulee. Kassi. Kassi. Ei jumo! Pörtsä! No on hyvä. Noni. Huh. Loistava nousi. Ja sitten kassi. Olis tää voitti. On. Huhhuh. Olipas lähellä. Heipä hei sudet, uroskuori heitti tänne. Olis ollu helvetin hyvä, jos tappanu me kaikki. Sit se olis tanssinu vaan se. Siis chatti ainakin toimii, mut kuva ei toimi mulla. No mä pistän uusiks ne. Tuo tauko.